Tervetuloa taas seuraamaan viikon kulinoita. Täällä sitä ollaan Kouvolan Manskin Coffeehousessa ja mukana tuttuun tapaan Juha. Ja vieraana meillä on Radio Kaakosta Jalle Niemelä. Terve! Tervepä. Moi. Ennen kuin rupeaa sua vähän enemmän tästä grillaamaan, niin otetaan muutama ajankohtainen uutinen tähän alkuun. Kouvolan Sanomat uutisoi, että Kouvolan veden hallitukselle ja hallituksen puheenjohtajalle Jukka Silenille annettiin puhtaat paperit niin sanotussa Kouvolan Vesigate-tapauksessa. Viikon pulmiot on oma syväkurkku. Toimittuun on paperit meille ja hyvät katsojat, voitte itse todeta, paperit ovat puhtaat. Niin ne ovat vielä paketissa. Uskomme, että ne ovat puhtaat. En tiedä, onko vedenjuonessa mitään niin kuin ihmeellistä, että kun on tämän veden hallitus. Me ymmärrätte, että se on juotu viinaa niin kuin urakalla ja sitten olisi tullut joku keissi. Tämä vesihomma on aika lattea jotenkin. No, tai jätevedestä puhtaat paperit. Niin, se on hankala. Toinen juttu vielä tähän, ennen kuin päästään itse asiaan. Kouvolan joukkoliikenteen uusi nimi julkaistaan huomenna torstaina. Kilpailun tulleiden satojen ehdotusten joukosta on valikoitunut selkeästi yksi ehdotus ylitse muiden. Mutta pulinottojen toimitus on tietenkin saanut nimen jo tietoonsa etukäteen. Esittelen sen teille nyt, hyvät katsojat. Kouvolan joukkoliikenteen uusi nimi on Pummi. Eli siitä vaan nyt matkustelemaan kaikki Pummilla. Tuo olisi nyt oikeasti hyvä. Siinä on jotain oma leimaista. Mennään siellä sinun. Sä olet radioalan ihminen, Radio Kaakossa. Joo. Teet hommia päivittäin siellä ja olet niin kuin äänityöläinen. Me kaikki tiedetään, että äskettäin VR:llehän valittiin uusi nimi, tämä kuulutusääni, tämä Mia, mutta harva tietää, että Jallekin oli ihan hetken aikaa VR:n äänenä. Ja meillä on itse asiassa tästä pieni pätkä, mä voisin näyttää sen teille. Se paljastuu. Näette tekin, mistä tässä on kysymys. Pendolino 67 Koulusta Kotkaan myöhästyy. Myöhästymisen syy, itäinen rantarata puuttuu. Pahoittelemme tilannetta. Pendolino 67 from Koula till Kotka är sent. Östrastrand promenaden saknas. Tack och adjö. Pikajuna Mikkeliin on peruttu ja korvattu bussilla. Pahoittelemme tilannetta. Linjuriauto on maantienässä, jos olen jonnekin pyrkimässä. Tässä se ottaa tässä. Seuraavana Manski, Nesta endast för gående. Muistathan pitää 2 metrin turvavälin tungoksessa. Arvoisat matkustajat, tämä ei ole asema. Täällä ei voi vaihtaa junaa. Tämä veturi ei liiku. Lögetrörse inte. Pyydämme kaikkia tarkistamaan lippunne. Jos olette menossa Tikkurilaan, olette väärässä paikassa. Kaarlo Toropainen, huomio Kaarlo Toropainen. Tämä on viimeinen kuulutus. Lähtönne odottaa laiturilla. Se oli lentävä kalakukko ja seuraavaksi lähtövuorossa on hetkinen idän pikajuna. Ja jos jollain ei ole paikkalippua, niin vielä ehtii ostamaan. Ja eipä ehdikään. Nyt pitäkää kiinne. Saattaa olla lehtiä raiteilla. Nyt lähdettiin! No niin. Kaikki paljastuu aika. Joo, aika monipuolinen ura kyllä. Mä en tiedäkään, että VR tekee matkoja tuonne avaruuteen, mutta ilmeisesti näin. VR tekee matkoja myös Kuopioon, Jyväskylään ja Tampereelle. Kun tekee. Niin, kun tekee, kun ei ole lehtiä raitteja. Tai lunta. Niin. Mun mielestä oli hienoa, että kun näiden sääolosuhteiden takia aina niin kuin junat myöhästelee, että niin kuin, onko todella niin, että Suomessa ei kun näitä junia on hankittu. Niin on hankittu semmoisia junia, että kun tulee ekat pakkaset, ne aina laukeaa. Niin. Se on vähän outoa. Joku syy pitää olla epäonnistumiselle. Säähän on paras. Mm. Italialaisia junia on ollut viime vuosina. No, mutta nyt mennään kuitenkin tässä kohtaa PK Ankkuri-lehden pulinoihin. Eli tämän ohmausuuden nimi on sitten tosiaan tämä pulinat. Eli tässä kommentoidaan nyt PK Ankkuri-lehden pulinat, viikon pulinat palstalle lähetettyjä ihmisten palautteita ja kannanottoja eri asioista. Ja katsotaan, saadaan siitä revittyä mitään siis puhuttua mitään asiaa. Otetaan ensimmäinen pulina tässä. Kerrostalossa asumisen arkea on, kun naapuri kyttää heti aamusta ikkunasta, että taas tuo käy tupakalla. Ole hyvä. Niin siis, kyllähän
kerrostaloasuminen, sehän vaatii kyttäyksen. Ei ole mitään jälkeä yhteisössä, jos ei siellä niin sanotusti katsota vähän toisten perää. Mä tiedän, että määrättyjä tyyppejä aina harmittaa se, kun verhot heilahtaa, mutta jos käy niin, että katoaa todellisuus tai muisto häipyy reissulla, niin onhan se aina hyvä, että voi naapurilta tarkistaa, että moneltahan saatoin saapua. Ja muutenkin, niin tässähän on se isossa kuvassa se, että pidetään toisistamme huolta. Me on myös täysin samaa mieltä ja minä nyt nostan käteen pystyn virheen merkiksi. Me olemme ehkä kritisoineet täälläkin näitä kyttäjiä, muistanko oikein, jossain kohtaa. Mutta se, että asiahan on just näin, että se on minusta niinku huolenpitoa. Niin, miettikää näin, tätäkin niin. Henkilöä, joka tuskaisesti yrittää lopettaa sitä tupakan polttoa, niin sitä niinku motivoi entistä enemmän, kuin joku vähän niinku katsoo perää ja vähän kyttää. Niin. Ja vielä kun se jakaa niinku liikuntavinkkejä sieltä sille naapurille, että nyt kuule lenkkarit jalkaa ja huutaisi katsoa sieltä tuuletusräppänästä, että lenkkarit jalkaa ja pihalle, niin hyvä tulee. Jos otettaisiin vielä tämmöinenkin elementti siihen, niin hyvä tulisi. Me on sitä mieltä. Vastapallo, aina kannattaa vetää tuota pieni muisto nuoruudesta. Asuin Helsingissä Herttoniemessä tällaisessa pienessä kerrostalossa. Mulla oli tällainen huolehtiva naapuri, joka sitten oikein kirjeenvaihtoon ryhtyi kanssa, niin kun saatoin vastata vähän epäkohteliasti erääseen kommenttiin, niin hän sanoi näin, että enhän minäkään ihan turha ole. Maailma on kierretty, oseaania on näkemättä. Hei, lappujen kirjoittelija. Näitähän on myös kerrostalossa. Olen kohdannut myös lappujen kirjoittelija. Ja huvittavintahan siinä on, että aina tietää, että kuka sen lapun on kirjoittanut. Mutta sitten kun osuu samaan hissiin, niin Joo. ei olla tuntevina aika. Ei se minä ollut. Näytellään oikein. Mutta kyllä summa summarum, huolenpito on hieno asia. Kyllä. Että et se on tietysti, siinä on eri sävyt. Se on, on totta. Ja miten sen tekee nimenomaan. Niin, se on näin. Joo. Kirjoittajan kannattaakin olla huolissaan, jos naapurin naama ei pilkistä verhon takaa aamutupakilla. Kerrostalon kyttäämisen pysäyttää nimittäin vain muutto tai kuolema. Jälkimmäinen jättää rapuun ikävän hajun leijumaan, jos kukaan ei reagoi. Niinku puolinoitteen työryhmä ehdottaakin, että tupakoitsijan kannattaa käyttää myös harhauttamisen taktiikkaa ja pyytää ystävänsä avuksi elämöimään kyttäjä rappukäytävään. Näin kyttäjä saa paremmin liikuntaa, kun seuraa sekä ovisilmän että parvekkien tapahtumia. Tämä salatupakointi niin kuin tulee, tai mitä yläasteella harrastetaan, että nyt kerrostalossakin joutuu, kato isänä, että joutuu luikkemaan vähän niin kuin nurkan taakse, silleen vai vihka. Joo, syömään havunneulasi. Ja tikun päässä, kato semmoisen haaratikun päässä poltetaan, että ei vaan niin kuin sormet haastaa. Mennäänpä seuraavaan pulinaan. Valtatie 15 jäi pois valtion investointiohjelmasta syystäkin. Kutistuvalle seudulle ei pidäkään antaa rahaa, kasvavalle seudulle pitää, siellä se antaa tuloksia. Oletteko nähnyt, miten hanskat heitetään tiskiin tällä tavalla? Joo, ei. Hyttävä riitä. Kun ees joskus jotain, mutta kun ei koskaan mitään, aina vaan. Joo. Niin. Tässä on nyt selkeästi niin kuin hyvin tämmöinen niin kuin erikoinen suhtautumistapa tähän. Tässä on niin kuin heitetty hanskat tiskiin. Kun tässä nyt on kaikki muukin mennyt pieleen, niin ei sitten mitään muutakaan hyvä. Ei mitään, me ei tarvita, eikä me ansaitakaan yhtään mitään tänne. Et aika pessimistinen niin kuin lähestymistapa. Ja sitten tässä on se aluepoliittinen kulma vielä, että onhan tämä nyt Kymenlaakso ja Kaakon kulma tällainen. Meillä on vain iso junarata keskittymä ja sitten meillä on Suomen suurin satama, mutta mitä näitä yhteistöitä virittelemään? Niin, kyllä. Jätetään nyt esimerkiksi tuo liikenneväylä tuosta vähän niin kuin, ostetaan jotain muuta. Ja ilmeisesti tämän kirjoittajan mielestä olisi sitten kuitenkin parempi, että tehdään vaan sinne Helsinkiin ja Turkuun ja Tampereen. Tehdään sinne teitä ja tehdään raiteet, tehdään kaikki sinne. Emme me mitään ansaitse täällä. Ei me mitään, joo. Ihan uskallan hyvä. Olla hieman eri mieltä kyllä. Tähän me kaivettiin vähän faktoja tähän kirjoitukseen. Eli kuntien välinen muuttoliike kertoo, että vuosina 2015-2019 muuttovoittoa oli vain 47 kunnassa, muuttotappioita 264 kunnassa. Mm. Tällä logiikalla valtio säästää tieverkoissa huimia summia, kun ei enää tarvitse kunnostaa kutistuvien seutujen välisiä tieverkkoja. Seitsemässä maakunnassa ei ole yhtään muuttovoittoista kuntaa, joten näissä pitäjissä voidaan siirtyä ajamaan kärrypolkuja hevosilla, ja lapset voivat hiihtää kouluun kesät talvet.
Näin säästetään myös koulukuljetuksessa. Ja mönkiä kauppioillehan tämä on hyvä bisnes ja moottorikelkka. Ja metsäsuksia. Ja metsäsuksia, niin ja tälle retkeilypuolelle, että nyt jos lähdet käymään naapurikaupungissa, niin siinä menee viikko. Mutta toi on muuten toi teidän kuntohomma, ootteko huomannut, on se kyllä hieman heikentynyt tässä nyt niin kuin viimeisten vuosikymmenen aikana. Et joskus naureskeltiin, että kun mentiin Viipuriin käymään, niin joo, siellä oli niin kuin monttuset tiet. Mutta nyt ei tarvitse lähteä tuonne Kajaanin suuntaan ja mitä pitemmälle mennään tuonne itään ja sinne, niin kyllä on monttua. Kyllä. Alkaa olla aika joo, paljon, että jos vähäkään uudemmalla autolla, niin tarkkaan pitää katsoa, että ei ole vanteet ihan solmusta. Kyllä kunto on heikentynyt, pakko myöntää. Oh. Ja tähän polinaan viikon budjetin työryhmä ehdottaakin, että vastaisuudessa muuttotappioalueiden tieverkot tehdään yksisuuntaisiksi. Sen mukaan kumpaan suuntaan asukasmäärää pitää kampata. Ja otetaan vielä yksi pulina tähän. Ministeri Mikkonen ehdottaa hanhille omia levähdyspeltoja, teksti TV. Oliko ministeri ihan tosissaan? Liikennevaloillako hanhet ohjataan oikeisiin peltoihin vai julisteilla? Hei hanhi, tämä on väärä pelto. Nimimerkki järki käteen. Tästähän oli semmoinen meemikin, missä oli niinku, siinä oli pelto, sitten oli tie välissä ja toinen pelto. Ja toisessa oli, että tämä on hanhien pelto ja toisessa lukee, että hanhen pääsy kielletty. Ja minusta oli oikeasti tosi niinku hauska. Ja me kävin niinku miettimään, että tässäkin keskustelussa, kuten monessa muussa yhteiskunnallisessa keskustelussa, erottuu kaksi semmoista ääripäät. Toinen ääripää olisi valmiina niinku raskaan konekiväärin kanssa ajamaan sinne pellon nokkaan ja ampumaan kaikki hanhet, mitä ikinä lentää, niin tuusan nuuskaksi. Ja sitten toiset on sitä mieltä, että niinku yhtään niinku viiriäistä ei saa niinku vahingossakaan niinku päästä päiviltään. Että niinku tavallaan semmoinen keskilinjan niinku ratkaisu tästä ehkä niinku on puuttunut. Ja mietin, että tässä on ehkä haettu jotain sellaista. Että yritetään houkutella ne hanhet ehkä jollain syöteillä johonkin tiettyyn paikkaan. Annettu hanhille vaihtoehto. Nimenomaan. Siis mietin sitä, että jos olisi vaikka semmoinen puisto, mihin olisi laitettu vähän viinapulloja. Niin. Näin. Niin ne pultsarit todennäköisesti menisivät sinne automaattisesti, jos ne halutaan jostakin kauppakeskuksesta pois. Niin voisiko tässä olla vähän sama logiikka, että sinne hanhipellolle laitetaan jotain syöttejä tai hyvää syötävää ja muuta, ja sitten ne ehkä menisivät sinne. En tiedä, en ole asiantuntija. Niin siis. Onhan hanhi on älykäs lintu, tai sanotaan, että linnuthan on älykkäitä ja ne oppii nopeasti, mutta ei ne ehkä ihan näin älykkäitä ole. Osaat lukea kylttejä. Niin, että kyllä tässä on hauska olisi tietää, mitä mieltä se viljelijä on, jolle ehdotetaan, että laitaisi puolet pellosta puffaksi hanhilaumalle. Että joo, tämä viljelijöiden pointtihan on tässä tosi tärkeä, että siinä nimenomaan aiheutuu haittoa näiden viljelijöille, joo, kun ne valtavat. Siis me on nähnyt valokuvia ja videoita niistä hanhiparvista, ne on aivan valtavan kokoisia parvia, jos kymmeniä satoja tuhansia pahimmat. Kymmeniä tuhansia hanhia, ja kyllähän siinä, niin kuin, jos ne mutustaa niin kuin oman, sehän on sama kuin joku tulisi sinun pihalle, ja niin kuin, varsinkin jos se on sun elinkeino, niin tuhoamaan sitä sun omaa, että ei se niin kuin kivalta tunnu. Ja sitten tässä on se, että kun suojelemalla puututaan siihen luonnon balanssiin, että kyllähän se niin on, että no, merimetsot saaristossa, ne on aika hurjan näköisiä nämä valkoiset luodot. Joo. Hylkeet. Tässäkin voi kysellä, että mitä mieltä kalastajat, lohenkalastajat on ulkosaariston hylkeiden suojelusta ollut ja näin. Aina jossain vaiheessa kuitenkin luonto on niin fiksu, että kyllä se hommansa korjaa. Meillä ihmisillä on vaan ihan näin pirun kova kiire. Niin, ja me halutaan puuttua niin kuin kaikkiin asioihin. Mutta kyllä tämä niin kuin on tärkeä juttu ja hyvä, että tätä niin kuin mietitään ja muuta. Mutta toivoisin, että tästä niin kuin löytäisi joku sellainen keskilinen ratkaisu, että ei tarvitsisi niin kuin räjäyttää niitä peltoja, että toisaalta taas niin kuin turvattaisiin niiden maanviljelijöiden elinkeinot. Niin, kyllä, kyllä. Viikon budjetin työryhmällä on ratkaisu tähän. Dynamiitti. Eli tämä ministerin ehdotus on viikonpulloiden työryhmän mielestä kerrassaan hieno idea. Niin kuin ministerien ideat yleensä tuppaa olemaan hienoja ideoita. Levähdyspelolle hanhille voisi ostaa myös kansanedustajillekin tuttuja torkkupeittoja. Työllisyysluvut kaunistuisivat, kun pellolle palkattaisi lisäksi liikenteen valvojia, joita pian vapautuu Finnairilta. Ja hallituksen uusi työllistämiskikka 16 voisi pakottaa liikenneohjauskurssille kaikki työttömät datanomit, sihteerit, myyjät, matkaoppaat ja kosmetologit. Näin lyötään siinä kaksi valkoposkihanhea yhdellä iskulla. Tämä on mun mielestä lennonjohto. Ajatusta voi laajentaa niin kuin muihinkin aloihin. Kyllä, kyllä. Joo. Houkutellaan. Joo. No niin, tässä oli kolme pulinaa. Mitkäs näistä olisi nyt ansainnut tämän mitä hittoa maininta? Vieras saa päättää. No, kyllähän se varmaan on tämä valkoposkihanhi jotenkin. Ainakin. Joo, kyllä tämä on hämmentävä. Se oli niin hieno kommentti ministeri. Otetaan sille
mitä se oli suora palaute, joskin vähän epäsuoraan, että ei lukeeko ministerit PK-ankkurille. Ja toivottavasti lukee, mutta pitää ehkä lähteä postissa. Ja lukee ja kuuntelee Radio Kaakkoa ja katsoo esitymerian ohjelmia. Kyllä, vastaa ensi viikolla pulinat palstaan. Ehdottomasti. Tässä kohtaa mennään pienelle mainostauolle. Tervetuloa takaisin tauolta. Tässä kohtaa muutama sananen sponsoreiltamme, eli Coffeehouse Rosso tarjoaa helposti kotiin mukaan ja työpaikalle mukaan otettavia takeaway-annoksia. Eli löytyy pullat, herkulliset ruuat, välipalat. Käykää hakemassa, nauttikaa. Tiedättekö muuten, että takeawayhan tarkoittaa täällä nimenomaan, että vei kielen mennessään. Ja nämä ovat hyviä. Käyttäkää tämä palvelu hyväksenne. Siirretään se pois. Ja sitten mennään seuraavaan ohjelmaosioon, eli uutiset. Ja tässä ohjelmaosiossaan idea on se, että työryhmämme on kaivannut tuolta uutisvirrasta mielenkiintoisia löyppiä tai katkelmia uutisista. Ja meidän kommentaattorimme saivat tässä keksiä, että mistähän ihmeestä on kyse. Ensimmäinen on, mulla on ollut lipsumisvartti. Tulee monta. Tuli monta mieleen. Niin. Yksi voisi olla tällainen niin kuin, alkoholisti lipsumisvartti, vakava asia, mutta koska meillä ei ole mitään vakavia aiheita täällä, vaan me voidaan puhua mistä tahansa, niin joku voi ajatella, että jos minä nyt tässä vartin tinttaan, niin tämä ei niin kuin romutu tämä mun raittiusunelma, että lipsahetaan niin vaikka kerran päivässä se vartin välillä. Niin. Toinen, mikä mun tuli mieleen, on se, että tämmöinen uskollinen isäntä lähtee pikkujouluissa sitten vähän siinä illan mittaan niin sanotusti laukalla ja ajattelin, että no nyt on tämmöisen lipsumisvartti alkaa nyt, eli lipsuu sen 15 minuuttia siinä ja sitten palautuu taas ikään kuin tähän uskollisuusmoodiin, että tähän voi niin kuin monella tavalla, mistä lipsuta, vartti, vai mitä siinä ehtii, ehtiikö siinä niin. Pikaset? Niin, vai mentäisikö tässä sitten se on lipsuttunut vartti. Konkreettisesti tuonne urheilumaailman puolelle, me ollaan nyt tässä vielä kuitenkin niin kauden alussa, että niin kuin hiihtäjien Teräsen Juhaukin ja kumppaneiden uutisointi tästä asiasta, niin ei varmaan ole vielä ihan pinnalla, mutta kyllä mä voisin väittää, että tässä ollaan urheilun kanssa tekemisissä. Varmaankin on Valtteri Bottaksen startit näissä Formula 1:ssä. Hyvä. Renkaat lipsuu. Niin, ja tämä on nyt sellainen, ei ole minuutista eikä sekunnista, vaan 15 osa sekunnista. Mun on, mun on nyt ihan pakko kysyä, koska puhuit Juhaukista ja kaikesta, niin. Ja nyt hyppäsit Bottakseen. Siis onko Juhauk kenties aloittamassa formula-uraa vai tipunko me kärrytä jossain kohtaa? No, Tipuit. Se ei ole mikään yhdessä. Täytyy sanoa, että en ole ihan asiantuntija, mutta jotenkin lipsuminen liittyy hiihtämiseen. Joo. Ainakin oma muistikuva on tämä. Niin itsellä. Se on ikävä tunne, aina, lipsuu. Joo, aina. Ja se on se hyvä selitys, että muuten olisin voittanut tämä koulun mestaruuskilpailu, mutta kun suksi hieman lipsui. Joo. Sieltä tuli monta hyvää, mitkä olisi kaikki voineet olla, mutta kyllä tämä kuulkaa vanha tuttu Riitta Väisänen. Aivan. Joka Iltalehdessä kertoo osallistumisestaan Olet mitä syöt -ohjelmaan. Aha, kyllä. Vähän lipsuu diettin välillä. Diettis. Ja joo, saa lipsuakin, eikö se pidäkin olla niin, niin että olla itselle armollinen. Joo. Kyllä. Miksei mulle sanottu, että mä olin tuolla housut kintuissa? Niin. Liittyisikö tämä nyt sitten kuitenkin myöskin näihin tosi-TV-ohjelmiin? Big Brotheriin ja Temptations Island. Tiedät nämä kaikki. Eli näin fanien kesken temppariin. Meillä on asiantuntija, reality. Mutta yhtään osaa sanoa, että kuka hahmo on päästänyt näinkin oikeastaan älykkään lausaan. Niin, nimenomaan todella filosofinen. Mutta mun mielestä olisi kuin kaveri reiluun kertoa, että jos jollakin toisella on housut kintuissa, sille ihan huomaamatta, että voitko niin kuin, vähän samoin, että sepalukset auki, niin mun mielestä on tosi reilua sanoa, että hei, sulla on muuten sepalukset auki. Tai että sulla on lohikeittoa parrassa, kun silleen, että ollaan vähän niin kuin, huomaamme. Niin, kohteliasta se on. Kohteliasta huomauttaa. Niin, ja tässäkin olisi ehkä pitänyt huomauttaa. Mutta miettiinkö, että tämä housutkin tuossa osasto on kyllä semmoinen, että viime aikoina ei ole tullut paljon katsottua semmoista viihdettä, missä ollaan niin sanottu housutkin tuossa. Että minä en oikein tiedä, että mistä on kysymys. Tai ainakin esitän tyhmää. Joo, että tässä ollaan vähän hatarilla vesillä. No, kukapa muukaan kuin TV:n kestosuosikki kasvo Mikko Leppilampi. Tanssii tähtien ohjelmassa tuli kiire lavalle mainostauon jälkeen.
Näin ja ilman housuja. Ilman niin. Housuja, no niin. Joku oli juoksuttanut. Lattia se... Manuuri taisi juoksuttaa kiireellä vissiin kameroiden okay. eteen. Selvä. Ja kolmas vielä. On olemassa muitakin kuin lätkän pelaajia. Tää on joku missi. Se on niinku tajunnut, että oikeasti muitakin on olemassa. On, on. Esimerkiksi pesäpallo. Tai jalkapallo, mutta meidän Suomen liigan pelaajat eivät kyllä kelpaa. Ne pitää olla vähintään NR-tyyppejä, kyllä joo. Mitkä kelpaa. Niin, siinä on vähän se laajempi, kun globaalejahan nykyään ollaan, niin siinä on tämä laji pitää valita. Mutta oletteko koskaan kuullut, että joku missi olisi hehkuttanut, niin kun nehän hehkuttaa nämä poikaystävät, että mulla on tällainen NHL-pelaaja, mulla on tällainen formulakuljettaja ja muuta. Että joku olisi niin kuin hehkuttanut, että mulla on tällainen mökkitika heittää mies. Tai että mulla on tällainen, niin kuin, tämä on tämä petankkue piirinmestari. Joo. Kyykkämestari. Tietysti tästä tulee mieleen Kyykästä jotenkin löysä aasinsilta tähän peliin, mitä pelataan brittein kansanyhteisössä. Croquet, cricket. Cricketti, joo. Että Suomessahan pelattiin nyt cricketin joku mestaruussarja, kun muualla maailmassa koronan takia oli peruutettu, niin muun muassa Intiassa ja Pakistanissa seurattiin Suomen cricket-sarjaa. Kovaa faktatietoa. Tämä jopa voisi liittyä, koska tämä on arvaus, eri. Tämä on totuus. Okay, joo, että siinä siis jossakin yhteydessä mainittiin tästä. Joo, eli suomalainen kriketti kiinnosti myös siellä lajin suurmaista. Osuko? Turhaa mun näitä lappuja lukee, jos se kerran... No ei se nyt kyllä ihan mennyt nappuun. Mutta lähellä oli. Mut se oli itse asiassa Sara Sieppi, joka jakoi no niin. vinkkinsä tuoreille Missi Kolmikolle Instagramissa. Tiedät tempparit ja Big Brotherit. Mie tiedän Missi. No, mutta sieltähän se kriketti voisi olla ihan yksi hyvä vaihtoehto Sara Siepille ja kumppaneille. Kyllä. Ne on kovia starboja. Kriketti tai kroketti. Joo. Tässä oli tämän kertaan ohjelma, tämän kertaan aiheet. Kiitoksia. Kiitos. Olipa taas hauska Kiitos. Hetki. Viikon päästä palataan taas samoin vitseen ja uusin naamoin. Vai olitko toisinpäin? Huonoin vitseen ja huonoin naamoin. Ensi viikkoon.